Me ollaan haluttu nostaa tätä maankuulua legendaarista Puijontornia entistä vetovoimaisemmaksi. Kaikkiin liikehuoneistot on uusittu, tuotu tänne luontoa sisälle, 60-luvun teemaa sisälle. Puijontorni muutettiin pintarakenteiden osalta vastaamaan nykyaikaa. Kahvilan sisustuksessa pääelementtinä on vaaleus, kuulaus, päre, koivu ja semmoinen skandinaavinen ote. Puijon kahvilaan me tuotettiin koivupaneelia, jotka kuvioitiin pärepinnoilla. Ja sen lisäksi ne tehtiin marjaterttuja kuvaavia ornamentteja, kuten puolukkaa ja mustikkaa. Kahvilan tuohivalaisimet on suunnitellut ja valmistanut kuopiolainen muotoilija Tuomas Jumpponen. Ja valaisimen materiaalikin on täältä lähimaastoista, eli Karttulan metsistä on tuohet kerätty. Me sisulaiset ollaan oltu tässä projektissa tekemässä projektin hallintaa. Me ollaan vastattu budjetoinnista, kalustehankinnoista ja siitä, että Tiina Ruotsin suunnittelutoimiston visuaalinen ilme on toteutunut aikataulussa ja budjetissa. Kahvilaan verrattuna ravintola pureutuu syvemmälle metsän maailmaan. Siellä on tummemmat sävyt ja mystisempi ilme, maahisuutta ripaussisustuksessa. Ravintolassa on uniikki kuusikuviointi, joka kuvastaa vanhaa Puijon metsää. Tilojen sisustus on viimeistelty vielä pienesineistöllä, jossa myöskin luonto on läsnä yhdistäen luonnon, käsityön ja taiteen. Kierrätys on otettu huomioon torniravintolan materiaaleissa. Aikaisemmin kahvilassa olleet lasielementtiseinät sulatettiin ja niistä tehtiin ravintolan puolelle baaritiski. Kaikki meidän lähiruokapöydän herkut löytyy tästä upeasti avautuvasta maisemasta. Tornin pyörivässä ravintolassa me nähdään, mistä ruoka on tullut lautaselle. Eli nyt tämmöisellä kuuluisella maamerkillä me tämä alueellinen ruokakulttuuri nostetaan ylös. Me haluamme luoda vieraillemme Kuopion maukkainta elämystä. Tässä projektissa on ollut paljon eri alan ammattilaisia ja on ollut ihana päästä yhdistämään niitä ajatuksia ja ideoita ja tulla sitten tällaiseen lopputulokseen, mistä on saatu hyvää palautetta kuluttajilta. Jokainen on antanut kaikkensa tämän projektin eteen ja ollaan nähty, että miten niin kuin hienoa lopputulosta voidaan saada, kun ammattilaiset puhaltaa yhteen hiileen. Kaiken kaikkiaan tämä oli meille hyvä projekti, joka simuloi erittäin hyvin meidän tekemistä. Tässä kohteessa meidän ammattitaito pääsi loistamaan ja on mukava olla tämmöisessä hankkeessa mukana. Me halutaan kehittää Puijolle lisää palveluita, tekemistä, kokemista ja näkemistä. Ja sitä kautta ollaan nostamassa Puijoa arvoiseensa asemaan. Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every start, we are born again. Spend this time in your head. With it.